Mitä asiaa sulla on tänne? Aha. Moi. No, ei mun menot sulle kuulu. Eihän me olla enää syhässä. Voi kuule kyllä kuulu, jos sä oot täällä kiusaamassa mua ja Eliasta. Itse asiassa Iida, Lari tuli tänne tapaan mua. Meillä oli puhetta, että mä pitäisin ensiapukurssin niiden jääkiekkojoukkueelle. Anteeksi muuten, että mä oon myöhässä. Ja sun oli ihan pakko pyytää just Katariinaa. Kai tässä maailmassa on muitakin lääkäreitä kuin just se, joka asuu Eliaksen kanssa. Lari pyyskin ensin mun kollegaa, mutta se ei vaan ehtinyt. Niin just. Mennään mun huoneeseen, niin noin saa jutella rauhassa siitä kurssista. En mä ois halunnutkaan katsella enää yhtään pidempään. Mä oikeesti kestä, että mä en pääse Larista eroon edes vapaa-ajalla. No ei nyt jaksa siitä jauhaa. Ketä se jutut edes kiinnostaa? Oliko koulussa mitään ihmeellistä? Ei kun nyt kerrot hei sun treffeistä. Se on vaan yksi nettituttu. Ei mikään tärkeä. No, mut kumminkin sen verran tärkeä, että et kiinnostunut Arnista. Minkä ikäinen se on? Onko se söpö? No milloin mä saan nähdä sen? On se aika komea. Soita sille ja pyydä tänne. Sit mäkin näen sen. Tää on vielä sen verran uusi juttu. Mä haluan herätellä mitään liikoja toiveet vielä. No ollaan me aina ennenkin toistamme poikaystävät arvosteltu. Sähän se ekana tajusit, että Larikin on ihan hirveä idiootti. No joo, mutta tää on ihan eri juttu. Mä haluan nyt rauhassa katsoa, että tuleeko tästä mitään. Miksi sun piti valita, että mä tulin tapaamaan sua? Mä koin, että tilanne vaati sitä. No, mikä tilanne? Sun ei tarvii kantaa huolta mistään. Mutta on varmaan parempi, että sä selvität asian Eliaksen kanssa. Ja sä voit sanoa sille teidän valmentajalle, että soittaa mulle, niin mä sovin hänen kanssaan sitten, että mikä kurssi on teidän jengille paras. Joo, hyvä homma. Vähän. Et sä osaat pitää päätäs kiinni. Ja nyt sä puhu Iidallekin. No en. Siksi onkin mulle vihainen, kun mä en kerro sille mitään. Okei. No mites tää sun äitipuoli? Mä arvasin ihan itse. Ei Elias voinut muuta kuin myöntää mun olleen oikeassa teidän suhteen. Mut enhän mä nyt kerro kellekään. Sä voit luottaa muhun. Lari venaa. Nyt kaikki on mulle vihaisia. Lari, hei. Olisiko sun hetki aikaa jutella? Joo, ei ole. Elias oli eilen aika huonona sen jälkeen, kun sä lähit. Niin, no mitäs petti luottamuksensa? Se oli osittain myös mun syytä, ihan niin kuin mä sanoin. Joo. No mut se ei olisi saanut kertoa sulle eikä kellekään muulle. Koittaisit ymmärtää sitä, ei sen ole helppo peitellä tunteitaan. Ei ihan niinku mun ois. No ei varmaan. Se oli Eliaksen aika vaikea paikka, kun se joutui seuraamaan vierestä sun ja Iidan seurustelua. Pakkohan sen oli puhua jollekin. Siis sä oot tiennyt siitä lähtien vai? Ois pitänyt arvata. Niin, mutta muuhun voi luottaa. Eihän mulle nyt tulisi mieleenkään puhua teidän asioista kellekään ulkopuoliselle. Ja miksi mä suhun luottaisin? Eihän mä edes tunne sua. Koska mä ymmärrän teitä. Ja sitä, että miksi sä et voi olla julkisesti oma itsesi. Kyllä mä tiedän, millaista on olla urheilijana tässä yhteiskunnassa. Sä et tunne mua, eikä sulla ole mitään hajua, miltä musta tuntuu. Mut Elias tuntee. Ja se ihan oikeesti välittää susta. Antaisit sille vielä mahdollisuuden. Sun pitäisi olla koulussa. Ei vielä. Arvaappa, kehen mä törmäsin. Lariin. No oliko se vihainen? Ainakaan se vastaa mun viesteihin. Mä pahoin pelkään, että mä saatoin pahentaa tilannetta. Mä lipsautin sille vahingossa, että mä oon tiennyt teistä jo silloin, kun se seurusteli vielä Iidankaan. No oisit voinut antaa koko asia olla. Mä oon pahoillani, mä yritin vaan auttaa. No ei siitä varmaan mitään haittaakaan ollut. Lari tuskin antaa mulle anteeksi muutenkaan.
Mikään maailmassa ei olisi sille niin kauheeta, että paljastuisi, että se on homo. Mä oon ihan varma, että se tulee vielä sinuksi itsensä kanssa. Kunhan se tajuu, että ei se voi valehdella itselleen koko loppuelämäänsä. No sitäkään mä salaa toivonkin. Että joku päivä se voisi olla munkaan julkisesti. Mutta ei niin tapahdu. Se häpeää mua nyt ja aina. Voitaisko me jutella?